Ja vittu. Haloo? Tavoitteleeko tällä hetkellä Hämeenlinnaa? Kuka on? Alaniasta täältä yksi työntekijä soittelee. Sinä kävit viime viikolla tässä hakemassa paljon pähkinöitä. Olet vieläkin velkaa niistä. Nyt sä soitat kyllä väärään paikkaan. Enkä soita. Kuka olet? Hamud. Oletko? Olen. Ja maksappa ne pähkinät. Et kukaan ei loukkaantunut tämän videon aikana. Te älkää laittako mitään heittiä kommentteihin. Eli te tykkäsitte tosi paljon osa ykkösestä pilapuheluista, joten nyt me tehdään osa kakkonen. Osa